No niin, sanoi Ismo Leikola. Se on Suomen yleisin käytettävä sana. Sopii melko lailla mihinkä tilanteeseen tahansa ja tässä tilanteessa sopii sunnuntai-aamuun kello 10. Eli no niin, on aika aloittaa kahvihuoneen uusin jakso. Tänään meillä on saapunut vieraaksi, sanotaan, että minulle täysin tuntematon ala ja aihe ja kaikin puolin niin kuin voisi sanoa, että melko jännittävääkin, koska tämä hieman liippaa jopa Ähtärin eläinpuisto. Mistä mahtaa olla kysymys? No, nyt puhutaan bambulattioista ja yleisestikin ottaen rakennustarvike maailmasta ja mitä sinne kuuluu. Jukka-Pekka Kallio Nordic Bambusta ja velimies Ville Kallio taas sitten Superraksan puolelta on saapunut kahvihuoneelle meitä valaisemaan, jotka tästä maailmasta eivät vielä tiedä mitään. Oikein hyvää huomenta, herrat, ja tervetuloa kahvihuoneelle. No niin, kiitos. Bambumies on täällä. Kyllä, kiitoksia. Huomenta vaan kaikille. Hyvä. Hei, jälleen kerran linkkarin ihmeellinen maailma. Sinne kun lähtee seikkailemaan ja siellä kääntelee sivuja ja katselee ihmisiä, niin siellä saattaa tulla mies vastaan, joka kovalla purennalla pureskelee bambulattiaa ja irvistelee siinä sitten meille kaikille. Ja kysehän on todellakin, J.P., sinusta. Sä oot nyt lähtenyt tämmöiseen, voisin sanoa, että melko eksoottiseen materiaaliin, kun ajatellaan lattioita ja näin. Tästä bambustahan on nyt kysymys ja näin. Niin, miten päädyit tähän ja voitko kertoa yleisesti ottaen, että mistä tässä kokonaisuudessa on kysymys ja yleisesti ottaen, mikä miestä tähän on vetänyt? Joo, kyllä. Piti tuoda Suomen markkinoille kuningaslattia, eli bambulattia. Ja tämä hommahan nyt lähti siitä, niin kuin, sanotaanko tämmöistä vähän niin kuin vitsistä jopa, että himasta tuon puolison kanssa rempattiin kämppää ja etittiin lattiamateriaalia ja käytiin läpi, mitä hän nyt markkinoilla on ja kun meillä on tämä kultainen noutaja, niin piti myös löytää siihen ratkaisuja puulattiasta, parketeista, on kokemusta ja laminaatista. Ja sitten aloin etsiä googlettamalla, että mitähän nyt löytyisi sitten muita vaihtoehtoja. Sitten löytyi tämmöinen bambulattia ja tilattiin koti ja mallipalat ja naureskeltiin remppakaverin kanssa tuossa, että ei hitto, että on oikeasti niin kuin lattiaa. Sitä ihmeteltiin siinä ja vertailtiin. Ja siitä se niin kuin lähti. Mä pistin sitä silloin vesiämpäriin, tuohon kokeilin sitä ja hakkasin vasaralla jo silloin niin kuin videoissakin. Että ajattelin ja näytin naapureillekin ja tuohon muillekin, jotka niin kuin rakennusalalla on ollut, että oletteko te tämmöiseen törmänneet. Tässä on kaikki lukkopontit ja kaikki. Että tämähän näyttää niin kuin parketilta, mutta ihan niin kuin älyttömän kova ja sitä sai niin kuin tosiaan hakata. Ja mä ajattelin, että eihän tämä niin kuin meidän, niin kuin, vaikka ydinlaskeuma tulisi, niin ei mene miksikään tämä lattia. Että ei siinä mitään. Otettiin sitten vaimon kanssa riski ja ajateltiin, että no ei mitään, lähdetään kokeilemaan tätä, että meni miten meni, niin katsotaan. Ja siitä sitten otin toimittajan yhteyttä ja löydettiin Euroopan kautta, kun Kiinastahan mä niin kuin mallipaloja sain ja siellähän nyt bambu kasvaa, siellä saattaa tehdäänkin. Niin siitä sitten tosiaan otettiin mallipalat ja sitten alettiin sanomaan, että no halutaan tilata, mutta oli tyyli, että piti tilata niin kuin konttikaupalla, niin sehän oli vähän se ongelma. Et mä että ei tähän kämppään nyt mene kuin se 104, että ei viittinyt enempää tilata. Mutta sitten löytyi Euroopasta tosiaan, heillä oli siellä niin kuin jälleenmyyjä ja sen kautta sitten lähdettiin. Ja tänne tosiaan sitten saapui, tuolla rekka tuohon pihaan tuli ja saatiin siitä kamat sisään tai tuohon pihaan, sen oli semmoinen 1500 kilon lähetys ja totta kai se nyt aluksi vähän jännitti, kun maksoi siitä tyyliin maltaita, niin kuin, että mitähän, niin kuin, että menikö rahat, niin kuin, jäikö sinne, tuleeko ikinä lattia tänne, mutta tuli ja ei mitään äkkiä, totta kai paniikin siinä niin kuin oli fiilis, että no niin vihdoin kun saatiin lattia, niin äkkiä niin kuin sisälle vaan ja avaamaan paketteja ja piti päästä jo tyyli asentamaan, että nyt se on täällä ja siitä niin kuin oikeastaan tämä koko homma lähti ja sitten kun me saatiin tosiaan asennettua se, kun se tuossa makasi laatikoissa ja tuossa meillä kämpässä ja päästiin niin kuin oikeasti asentamaan, niin se oli niin kuin lopputulos aivan loistavaa, oli helppo asentaa ja
näytin muillekin, että tämmöinen meillä on, että eihän kukaan uskonut, että tämä on bambulatteja. Että sehän niin oli se, kun kysyttiin, mikä tämä on, no tuo joku uusi parketti vaan niin kuin malli. Että sehän oli se. Ja sitten mä ajattelin, että ei, kun se on bambua, sitten kun hei, kun sehän on vihreätä se bambu. Että niin kuin, ei se tuon näköistä ole. Mm. Että niin kuin, että ei, että niin kuin sit selitin siinä niin ja aloin opiskelemaan siinä vähänkaan sittenkin, että mitä tämä kaikki on. Että, mutta siinä vaiheessa mulla ei todellakaan ollut tarkoitus, että mä lähden niin kuin tätä myymään. Joo. Ja niin kuin maahan tuomaan. Siinä vaiheessa niin kuin ei tosiaankaan ollut. Silloin mä olin ihan niin kuin, ostajana tuolla ABB:llä siinä vaiheessa. Ja sitten siinä tuli semmoinen sitten käännekohta, että sieltä loppui hommat. Ja sitten tuli se tilanne, että mä ajattelin, että no mitäs nyt tehdä, että mulla on niin kuin himas kyllä bambulattia. Se olisi niin kuin yksi niin kuin tässä vaihtoehtona. Ja sitä sitten kaverit alkoi sanoa, että hei, että sulla on huippulattia himasta ja Suomessa ei kellään ole tollaista, niin kuin, ei ole markkinoilla. Niin. Että sullahan homma toimii, se oli testattu kaikki, että täällähän se on hyvin ollut ja kestänyt koiraan sun muuta. Että se varmaan semmoinen 6-8 kuukautta, melkein varmaan vuosi niin kuin ennen tätä, kun perustin Nordic Bambuun, niin kerkesin niin kuin omaa kokemusta ole lattiasta. Joo, kauas se sulla niin kuin on ollut sitten nyt kaiken kaikkiaan? No nyt tulee, onko nyt tuo, varmaan 4 vuotta, kun nyt tuli se, onko nyt yli 3 vuotta ainakin. Okei. Okay. Ja hyvin on mennyt talvet ja kaikki, ja koiran on kestänyt. Niin, mulla itsellä on ollut muutama koira kanssa, ja sattuneesta syystä parketti silloin oli aika lailla entinen ensimmäisen vuoden jälkeen, 30-kiloinen koira, kun otti vauhtia, niin säpäleet lensi siinä vaiheessa, eli ilmeisesti nyt sitten suurin piirtein samasta kokoluokasta puhutaan nyt, niin on sitten ilmeisesti niin kuin tosiaan kynnen raapimisen kestänyt ja sen juoksehinnan sen kestänyt. Hyvä, hienoa. Joo, että se on niin kuin tosi hyväksi niin kuin osoittautunut lattiaksi, että ei ole mitään. Pontit on justiin kestänyt ja koiran äärellä turkilla tuossa maannut. Että, ja me ollaan annettu siis, ollaan eletty niin kuin semmoista, että koira on saanut maata siinä oikein määrällä turkillakin. Että on niin kuin näkee, että saa sitä niin kuin omaa kokemusta, jos käy niin, että asiakas soittaisi tyyliin, että hei, mulla olisi tämmöinen tilanne, että miten se näin meni, niin osaa sanoa ja näin, että totta kai sitä tarvii. Okay. Mutta justiin tuo niin kuin oli se, että justiin tosiaan, että tähän yrittämiseen sitten tuli semmoinen, niin kuin, että puolisolta kysyin sitä tyyliin vähän niin kuin lupaa, että se on hyvä kysyä. Se on hyvä kysyä. Lupa pitää olla yleensä. Niin, että mitä mieltä oot? Mitä mieltä oot? Lähden tätä bambulattia myymään. Ja mä oon, että no, ei kai, että siinä, että parempi se on kuin himasmaata. Tai etsii jotakin, että pääsee tekemään sitä. Ja sitten oli tosiaan sitä kokemusta itsellä. Että siitä se oikeastaan se tarina sinne lähtikin. Ja no ei siinä mitään, firma perustettiin. Ja aloin enemmän ja enemmän niin kuin tutustua tuohon itse tuotteeseen, teknisiin tietoihin ja tämmöisiin. Ja lähdettiin siitä, että kyselin lisää mallipaloja ja vähän mallistoa ja mikä tämä homman nimi on. Että onneksi nyt oli itsellä henkilökohtaista kokemusta niin kuin logistiikasta ja justi ostajana ollut näin, niin tämä niin kuin kuvio oli aika selkeä. Aivan. Että miten se tapahtuu, kun tilaa, niin mitä sille tavaralle, kuinka se kontit ja laivat ja kaikki. Että se niin kuin oli semmoinen niin kuin itsellä helpotus, että oli kokemusta siitä. Mutta itse niin kuin rakennusala, lattiamyynti, niin ihan uusi ala, ei mitään tietoa. Vasurilla vaan ja silmät kiinni ja siitä eteenpäin. No juurikin näin. No tää oli justiin näin, että saa nähdä, että otetaan niin kovat riskit siinä kuitenkin ja sitä piti tilata niin kuin kontti kaupalla. Että siinä on sekin vielä, että sitä niin kuin sai oikeasti niin kuin tilattua, että niin kuin suoraan tehtaalta, että on minimitilaukset sun muut. Aivan. Ei siinä mitään, siinä meni se puolisen vuotta ylitteen, niin kuin tavara tuli tänne, kun vähän piti vertailla ja ottaa riskiä siinäkin taas, ja, että miten tämä homma, niin kuin, että tuleeko oikeasti sieltä tavarat. Ja nämä taas tämä pelko tietysti uutena yrittäjänä ja tuntematon yritys se, mutta ei mitään, hyvin meni ja kontti saapui ja silloin muistan, kun DHL:stä soitettiin, että täällä on nyt sun tavarat, että mä otan, aha, että nyt on tullut kontit, että tästä se lähtee ja ei mitään, mä pistin silloin tuonne Haminan varastossa, sitä säilytettiin ja sieltä sitten homma alkoi tänne. Tietysti mä kävinkin katsomassa sitä ja otin sieltä sitten, niin katson, että kaikki on niin kuin ok, ei mitään, mallipalikoita tänne. Tai sitä ennen tietysti, ennen kuin mä niin kuin sain tavaran, niin mä aloitin sen markkinoinnin. Joo. Ja tietysti niillä silloisilla mallipalolla, mitä oli ja näin. Ja mä aloin niin kuin ihan jalkatyötä. Mä kävin arkkitehtitoimistoja läpi vaikka ja kuinka. Joo. Ja sieltä sitten tuli tämä bambumies oikeastaan arkkitehtitoimistolle. Kiitos siitä.
että sieltä se niin kuin lähti. Että sit mä niin kuin hokasin sen yhtäkkiä siellä, kun yksi kaiffari siinä oli, kun se ei muistanut mun nimeä. Se katto vaan mua, että sitten kun mä olin sopinut tapaamisen sinne, niin se katto vaan, sit se vaan huusi sinne mulle, että täällä on se bambumies. Sitten tuli semmoinen, että helkatti, että tuo on se juttu. Ja sitten mä aloin brändäämään itteeni, että mä en niin kuin enää ollut, että mä oon se niin kuin myyjä, joo, vaan bambumies täällä. Ja mulla on niin kuin tää lattia täällä, että tää on se homma. Että siitä se niin kuin itse brändääminen alkoi sitten myös. No siinä on ollut mielenkiintoinen matka ja kaikki on lähtenyt siis liikkeelle omasta tarpeesta käytännössä niin kuin ja sitten tämmöisestä rohkeasta kokeilusta kyllä, johonkin muuhun. No mites hei, sä mainitsit äsken tuossa arkkitehtitoimistot varmasti yhtenä erittäin mielenkiintoisena niin kuin asiakaskuntana sitten näiden tuotteiden parissa, niin mitenkä nämä yritykset otti vastaan sut, että oliko se, että no mitäs tämä nyt mahtaa olla ja katteltiinko vähän sillain niin kuin kulmien alta, että no eihän tämä nyt voi toimia ollenkaan vai lähdettiinkö suoraan, että no perhana, tätähän me lähdetään kokeilemaan. Joo, kyllä, sanotaan, että on ollut pitkä ja kivinen tie. Joo, epäilemättä, koska niin kuin mäntyyn on totuttu aika pitkälti, että niin se voi olla melko eksoottista ottaa pampua siihen tilalle. Kyllä sanotaanko näin, että siis se oma kuvitelma, että mä vaan meen arkkitehtitoimistoon ja uutena yrittäjänä, totta kai kun mulla on huippulattia ja se oma itsevarmuus ja oma kokemus, että totta kai ne ilo mieli tänne niin ottaa. Onhan ne nyhölmöjä, jos eivät ota. Niin, no tämähän oli se eka fiilis, kun sä lähit sinne, mutta sit tuli turpaa aika lujaa. Sitä alkoi tulee niin kuin joka paikasta niin sanotusti, että ei se mennytkään niin, että niin kuin otetaan kaikki vastaan ja huudetaan, niin kuin, että nyt lähtee, että tätä laitetaan joka projekti. Että se oli se justiin, että sieltä sai aivan törkeän huipun niin kuin kokemuksen siitä, mitä se on. Sieltä tuli semmoisia kysymyksiä, että ei todellakaan niin kuin osannut edes niin kuin kuvitellakaan, mitä kaikkia niin kuin teknisiä tietoja piti osata. Joo, niin kuin, että siinä niin kuin rupesi niin kuin oikeastaan oppia. Sen mä ehkä niin kuin eniten niin kuin, siis nostan itselleni hattuun siinä, että mulla oli niin kuin munaa lähteä tekemään sitä, niin että mä menin suoraan isoihin arkkitehtitoimistoihin niin kuin kivitettäväksi. Tulee heti niin kuin ne kaikki jutut siihen, että nyt pitää valmistautua. Mä muistan, kun mä menin yhteenkin mestaan, niin siinä oli hauska, kun mä menin siihen, niin kuin, mä en muista mikä paikka, kun mä kävin, siis mä oon käynyt niin älyttömästi niitä mestoja läpi. Se yksi mä muistan aina, kun mä menin sinne, niin siis se oli jumalaton tila. Siis semmoinen, kaikki oli samassa paikassa. Ja iso niin kuin halli vähän tyylinen jo. Niin, siihen keskelle ja mut niin kuin ympäri arkkitehtejä vaan. Se on 20-30 arkkitehtiä, kaikki katsoi mua kahvikuppi kädessä, että jaha. Kuka ottaa sen ensimmäisen kiven, että nyt kivitetään tämä kaveri pihalle täältä. Kyllä, mutta siitä niinku kunnioitan heitä, että he kyllä näki, että mä en osannut kaikkeen vastata, mutta ne ei niinku nolannut mua kuitenkaan. Että siellä tuli paljon hyvää palautetta niinku sitä, että hei, että kannattaa tämä selvittää. Että paljon tuli semmoisia niinku selkään taputteleita kuitenkin, että hei, että hyvin meni, että ei mitään, selvitä tuo, selvitä tämä. Että siitä niin oppi heti, että okei, nämä on ne niin kysymykset, mitkä mun pitää tietää ja valmistaa. Eihän mä nyt tiennyt mitään muuta kuin tuosta niin vaan itse tutkin omaa lattia nämä, mutta sitten tulee kaikkia niin semmoisia erikoiskysymyksiä. Tulee niin kuin kaikkea, mitä nyt on arkkitehtimaailmassa. Niin, en tunne yhtään sitä maailmaa, mutta äkkiseltä voisin ajatella, että tämmöinen joku paloturvallisuus ja luokitusasia, tämmöiset varmaan tulee niin kuin aika nopeasti siellä vastaan. Ne on varmasti tärkeitä niin kuin rakentamisen puitteissa, mikä on, mitä, kauanko se kestää, että se leimahtaa, tulee ja kaikkea tämmöisiä juttuja varmasti siellä niin kuin on. No, onko se joutunut sitten, niin kuin, kun sä oot nyt maahantujana tässä, niin onko se joutunut niin kuin kenties VTT:hen ollen yhteydessä, että ne testaisi näitä, vai tuottaako niin kuin tehdas sitten kaikki tarvittavat tiedot? No kyllä sillä tehdas on tuottanut kaikki niin kuin tommoset, niin kuin, mitkä niin kuin maailman, sanotaanko, laajuisia niin kuin testejä, mitkä on niin kuin semmoisia, miten nyt se nyt sanoisi hienosti, mutta niin kuin Prime ja Lead luokiteltu on niin kuin bambulattia, mitä aika harva suomalainen niin kuin tuote taas on. Eli se on taas niin kuin kansainvälisesti tunnetaan. Eli sitä voidaan käyttää erilaisissa projekteissa, jos halutaan niin kuin pisteyttää taloja, mutta niitäkin on alkanut tulla näitä Prime-luokiteltuja Suomessakin osa projekteista, että yritys hakee niin kuin
Bream-luokituksen projekteille, mutta sitten niin kuin on sitten näitä M1-luokituksia löytyy myös, niin kuin, että Suomessa on M1 tai niin kuin, että varmaan on nyt ehkä tiedä, mutta... No en todellakaan, mutta mä näyttelen hienosti nyt, että mä ymmärtäisin kaiken, mitä sinne puhuu, mutta... Joo, siis, se on niin kuin, niin, että vastaavia löytyy, niin että vastaavia löytyy, mitkä on kansainvälisiä, mutta sitten Suomessa on taas tietysti omia, että löytyykö niihin niin kuin presis sama, niin välttämättä ei löydy ihan niin kuin, että tämä on se, mutta vastaava löytyy. Ja. Mutta VTT on tosiaan kyllä tehnyt tutkimukset tuosta formaldehidipäästöistä, mitä kysytään, mikä taas viittaa M1, ja loistavat tulokset, ja. Että ne menee alle ne, niin kuin, sallittujen rajojen alapuolella, tai niin kuin, että tarkoitetaan, että hyväksyttävästi, niin kuin, että ei tuhätä. Ja tämä on ilmeisesti siihen... tai niin kuin säilöntäaine tai tämmöinen kestävyys. Se on niin kuin päästöluokitus niin kuin näistä viimoista, vokkipäästöt justiin että niistä, että ne on niin kuin päästy läpi kyllä niin kuin heittämällä, että niissä ei ollut mitään. Että niistähän nyt kysellään paljon näistä justiin vokkipäästöistä. Joo. No, semmoinen mulle tulee mieleen, että bambusukkia käytetään ja ne on kuulemma kovin mukavia ja näin, niin jos nyt verrataan niin kuin normaalia parkettia ja tätä, niin tämmöisessä käyttömukavuudessa meillä on esimerkiksi laminaatti. Ja luoja se on kylmä talvella, siis mä vihaan talattia ylitte kaiken. Vink sinne Lapuan suuntaan. Mutta se käyttömukavuus nyt, sehän on nyt semmoinen asia, että se tämmöiselle normaali kuluttaja, niin kuin minäkin olen, niin ensimmäisenä tulee mieleen ja tietenkin tämmöiset kestävyys on sitten näin. Mutta miten se niin kuin eroo nyt sitten normaalista parketista, että onko se lämpimämpi, onko se, hengittääkö meidän talo paremmin sen jälkeen ja väheneekö yhtäkkiä mun asuntolainan osuus jotenkin yhtäkkiä vai mitä hyötyjä niin kuin siitä, mä haen nyt sitä, että mikä se hyöty mulla on, että jos mulla nyt niin kuin on se parketti tässä, se normaali mäntyparketti tai mikä nyt onkaan ja sitten mulla on tää, niin miksi mun pitäisi bambua ottaa? No siis justiin, no sanotaanko näin, että tuo niin kuin puhuit, että sulla nyt on koiria, niin ymmärsin, niin joo. Se nyt on se yksi ainakin, mikä on niin kuin aivan loistava siihen, että jos me lähdetään niin kuin näin helposti vertailemaan bambu versus nyt tämmöinen, no tammiparketti, koivut sun muut, mutta tammiparketti, niin se on niin kuin, sanotaan niin kuin kovuusluokka, Brinell-kovuusarvo, niin jos se nyt, miten se nyt lyhyesti sanoisi, että kuinka paljon se kestää niin kuin niin kuin, kun siihen painetaan, esimerkiksi kun siihen jää jälki tuommoiseen, no justiin tammilattia parkettiin, jää jälki, kynnelläkin painat kovaa, siihen jää semmoinen lovipi kynnestä. No bambuuhan sä et sitä saa, koska se on niin kuin Brinell-kovuusluokka on ihan niin kuin älytön siihen verrattuna, se on niin kuin 2,5 kertaa kovempi. Elikkä se, että niinku, sit kun totakin kysytään, onko se hyvä, että se on kova, no en mä tiedä, no mä oon nyt itse tässä talsinut 4 vuotta, niin tää on aivan loistava jalan alla. Tää on kuitenkin, tää tuntuu niinku pehmeältä ja tää on lämmin talvella, koska tää ei ole laminaatti taas on siihen, että tää on niinku, kestävyys. Ja sitten se, että sä pystyt tätä myös hiomaan ihan uudelleen, niinku tammiparkettilattiat. Joo. Että siinä on sekin etu. Tässä on niin kuin hioma varaa noin, kun sitäkin kysytään paljon, että paljonko tätä voi hioa versus parketti. No totta kai se riippuu niin kuin paljonko on kulunut lattia ja paljon sitä pitää. Niin kuin. Mutta meilläkään ei ole niin kuin vieläkään naarmua tässä. Ja 4 vuotta niin kuin ollut ja koirasta on tullut. Ei ole kynnen painaumia. Niin mä en tiedä, koska tätä pitää niin kuin hioa. Että en usko, että ei kyllä vuosiin tarvi. Ainakaan jos meidänkin käytössä näin menee. Kestää niin, isältä pojalle tyylisesti. Sitten no siis se niin on se, että jos haluaa niin kuin, siis kestävän lattia eikä tarvitse stressata sitä, niin kun mäkin nyt tykkään tuossa aina kengät jalas talsia, kun meillä nyt on niin kuin keittiö ja eteinen, niin siinä nyt aina sitten menee hakemaan roskapussia tai näin, että on kengät jalas, olla vettä jalas, niin ei ole heti, että voi kauheata nyt, kun olisi joku nyt sit se puulattia siinä, niin kyllähän se nyt voi mennä märillä kengillä sinne. Että kyllä se niin kuin imasee sen veden sinne sitten lopuksi, että koko ajan pitää vähän niin kuin varoa. Että tämä on niin kuin helppo se, että on meilläkin niin kuin kaatunut lasi tuohon noin niin kuin, vaikka nyt maidot tai vedet tai näin on testattu, nekin ei ole mitään hätää ollut. Mutta totta kai tässä on etu se, että tähän on kova puristettua, tähän ei se niin kuin imase mitään oikeastaan, koska se on niin kova. Niin kuin, ja sitten se, että tässä on lakkapinta, sehän pitää sen vielä niin, ettei se pääse sinne, mutta en nyt sanoisi, että ei tämä kuitenkaan, jos nyt puhutaan sitten näistä niin kuin veden kestävyys, tämä versus taas tammi,
niin totta kai kyllä tässäkin raja tulee vastaan, jos sä nyt heitä tämpärillisen vettä. Niin kun, niin, kun sitäkin kysytään muuta, että mitä tapahtuu, jos mä kaadan ämpärin vettä lattialle. Mä ajattelin, no sit kyllä ei mene ihan muutenkaan hyvin asiat. No että... sitten varmaan soitellaan vakuutusyhtiön siinä vaiheessa. Että se vähän sama homma. Hieman tuli tuossa äsken mieleen, kun otit tuon ämpärivertauksen, että tyttäreni sai 3V, sai päähänsä, että leikkimökki pitää pestä sisältä. Ja tota, veljensä siinä 5V oli hanakasti hommassa mukana toteuttavassa roolissa. Otti talon seinältä vesiletku ja päästi leikkimökin täyteen vettä. Niin kyllähän se puhtaaksi tuli, eihän siinä mitään, mutta luojan kiitos, se nyt oli vähän semmoinen väliä, että se valui sieltä pihallekin se vesi, mutta, tota, mutta tota, no, niin kyllä ne hetken aikaa nieleskeltiin, että ajaa, näinkin sen voi pestä. No, selvä, hyvä. Mutta joo, no se nyt on ihan selvä homma, että eihän ne nyt ikuisia tietenkään ole ja noin. Sä sanoit äsken, että se on puristettu, että mäkin nyt väitän muistavani suurin piirtein, minkä näköinen bambupuun runko on, eli sehän on ontto, eikö se olekin sisältä? No se on ontto, mutta tämä niinku tehdään niinku, joo, siitä niinku prosessista itse, niin tämähän niinku, aika mielenkiintoinen ja pitkä prosessihan se on, kun ne tekee tämän. Kun nyt puhutaan massiivibambusta, niitähän löytyy markkinoilta joitakin, missä on niinku viilutettu bambu. Okay. Eli siinä on pieni viilu vaan, mutta tämähän on 14 milliä niinku bambua kovapuristettua. Totta kai liimaa siinä käytetään, että se pysyy kasassa. Että se on niinku se. Eli ensiksi museretaan ja sitten pakataan ja painetaan ja näin. Yes. Joo. Okay, se vedetään suikaleiksi, niin kuin suikaleiksi ja keitetään, otetaan tärkkelys pois, eli sokeri kaikki. Tämähän on muuten siitäkin hyvä lattia, että no Suomessa ei ole tätä ongelmaa, mutta termiitithän ei syö tätä lattia. No joo, meillä ei luojan kiitos sitä vielä ainakaan sitä ongelmaa. No, ei joo, mutta joku kysyi jotakin, mitä nämä hevosmuurahaiset on, mitä niitä on, niin kuulemma ne tykkää nakerrella, mutta ei bambu varmaan ekää sitten, en tiedä, mutta tuskin. Kun tässä ei ole niin kuin sokeria näitä tärkkelysaineita, niin sehän niin kuin keitetään, puristetaan kaikki pois siitä. Että joo, sehän joo. Tehdään, eikä niidenkään hampaat ihan joka juttuun pysty. Että se on hyvä tietää, että on tuosta ekologista betonia olemassa sitten. Niin, ei ole tutkittu nyt sokerimuurahaisten hampaita. Mutta tota. No, ehkä tämä nyt on sillain niin kuin kauhuskenaariona pikkusen kaukaa haettu kuitenkin, että ei tarvitse sillain niin kuin ehkä huolehtia, että tuo normaali takapihan muurahainen tulisi niin kuin reikiä siihen syömään tai muuta vastaavaa. Että, mutta toki tietenkin niin kuin orgaaninen ja näin, niin eihän sitä tiedä koskaan, jos joku pikku paskiainen löytyy tästäkin maasta, joka siihen hampaansa lyö sitten, mutta tota, hyvä tietää, että se on oikeasti tosiaan kestävä. No okei, me ollaan nyt menty tuota bambulattiaa, mutta teillä on nyt sitten Lapua Floorskossa nyt sitten nimeltänsä oli, niin vähän muutakin tässä touhua niin kuin näiden lattioiden ja yleisesti ottaen tullaan hetkeville sun puolelle tässä asiassa, mutta ollaan vielä hetken aikaa IP:n puolella. Niin tota, mitä vinyylilattia ja mitä kaikkea? Mikäs no siis, tämä nyt sitten on? Sä lähdet valkoille näiden asioiden kanssa heti sitten, että ei pelkästään pampua, vaan pistetään tehdas pystyyn. Eikö se näin härmässä tapana ollut tehdä? Että... No, se on vähän niin kuin meillä toi, niin Broidin kanssa on kato vähän toi, että go big or go under the bridge. Niin sanottu, että siinä on jo kaksi vaihtoehtoa, mitä niin kuin lähdetään. Että se on niin kuin kädet ilmaan ja rokki soimaan tai sitten mennään kotiin peitolle piiloon. Juuri näin, juuri näin. Panna tehtaan pystyy sitten, kun ei enää riitä niin kuin pelkkä maahantuonti vaan. Niin, jumalaut, näitä ei saa mistään, tehdään itse sitten. Niin, juurikin näin. Tyylisesti. Tässä kun 4 vuotta ollaan seikkailtu kohta tuolla niin kuin Turulla ja Toreilla, niin rupeaa vähän näkemään, että mitä jengi haluaa ja mitä kaikkea voisi tehdä ja tietysti mitä on ensinnäkin järkevä tehdä. Sekin on tietysti se toinen. No tota, mä äkkiseltään voisin kuvitella, että tässä on nyt tosiaan riskejä otettu aika isolla kädellä ja näin, että ja nostan hattua siinä mielessä, että te olette varmasti kalkulaattori pysyy kädessä ja olette näitä asioita miettinyt pitkään ja hartaasti ennen kuin näihin on lähdetty ja näin, mutta tota, onks tämmösen... ne oli ne makkaraperunat siinä grillillä niin. Ja sen jälkeen mentiin tekemään papereita. Joo, tota... Onko niin kun suomalainen
lattiatuotanto ja tämmöinen, niin minkälaisessa tilassa se yleisesti ottaen on, että te olette nyt haistanut siellä markkinaa selvästikin ja näin, niin ja kovia tavoitteita, onko vienti mielessä, mitä ajatuksia niin kuin on? Kyllä, eli tuo Lapua Floors, se on niin kuin kauan niin kuin pyörinyt päässä kyllä tuossa, niin kuin, että miten sitä niin kuin kannattaa lähteä tekemään, mutta tuossa justiin tämän Supervillen kanssa, eli veljeni Villen kanssa, lähdettiin sitten tuonne Saksan markkinoitakin vähän ihmettelemään ja katselemaan, että siitä oikeastaan se sitten tuli se niin kuin, että hetkinen, että nyt niin kuin lähdetään tekemään, että tämä, mutta kun vaan saadaan semmoinen niin kuin sopiva aika ja mitä lähdetään tekemään, niin siinä niin kuin, siis tämä Lapua Floors, niin kuin me lähdettiin näitä kovavaha öljyttyjä nyt lattioita. Joo. Ja kun bambulattia nyt tietysti on se ykkönen. Ja sitten mietittiin, että okei, lakattuja nyt löytyy, jees. Mutta sitten kun tulee tämä, että löytyykö niitä vahattuina, no ei löydy. Että siinä tuli se, että okei, nyt ei ole vahattuja, jengi on kuitenkin nyt Suomessakin valmiina tähän niin kuin peloteltuun öljyvahalattia. Okay. Et sitä mä tarkoitan, kun moni aina, mä en tiedä miksi on näin, miksi Suomessa on näin tullut ja missä vaiheessa, kuka sit on niin hyvin niin kuin markkinoinut, että lakattu lattia on ainut vaihtoehto. Niinpä. Että öljytyt on niin kuin pelottavia ja niitä on vaikea niin kuin pitää niin kuin huolehtia niin kuin tää ylläpito. Eihän niissä ole tänä päivänä öljyvahat, ne on vaan loistavia. Siis tänä päivänä, mutta ei Suomi ole nähnyt edes semmoisia lattioita, mitä on Keski-Euroopassa ja mikä niiden niin kuin taito siinä öljyvahatuissa on versus mitä nyt Suomen markkinoilla on. Okay. Niin siellä on niin kuin se ero. Eroja löytyy vahoissa ja meillä on nyt semmoinen vaha, mikä niin kuin on, me ollaan tässä nyt lähetetty ihan niin kuin puusepät on nähnyt, ne on kaikki hyväksynyt, tämä on niin kuin ihan huipuin öljy, mitä löytyy. Et meillä on niin kuin hollantilaisten tämmöinen kuin Westin-merkkinen öljy. Ja meillä on siihen nyt sitten maahan tuontikin. Siitä se lähti. Mä kyllä ihailen tätä nöyryyttä, millä on menty kyllä. Tämäkin oli tämä Westingin tapahtuma sillä lailla, että me lähdettiin just jännisellä Saksassa messulla. Ja sitten mä vaan vinkkasin Broilille, kun mä kävelin. Sitten kato, on tuossa muuten jännä juttu, kun kaveri tekee noin. Noin niin kuin tuossa noin. Mutta tuu nyt siikaan, mikä toi homma. Siinä kuunneltiin Saksaa ja mä ei tästä tule yhtään mitään, että saisiko englannin kielellä edes sitä hommaa. Ja no sitten mentiin siihen ja no ne katsoivat, no ei nuo jatketa jostain Suomesta kuitenkin, kun se tuli se kaveri siihen ja sanoi, että onko te niin kuin, että you're from Finland, ja mä sitten, no jees, jees, ja no meillä on täällä suomalainen kaveri kyllä kanssa. Sitten se tuli siihen ja ruvettiin jauhaa siinä, ja mikä tämä teidän juttu oikein on, ja no sitten se kertoi tästä Westingin öljyistä ja kaikista, että se on tämmöinen ja tämmöinen, perheyritys siellä Hollannissa ja niin päin pois. Ja niin. Suomalainen kaveri sielläkin oli sitten loppupeleissä. Siinä oli kerennyt kyllä suomalainen. Niin. Ja että siinä me oltiin puhumaan, niin kysyt, mitä te jätkät täällä teette? Että niin. Mitäs helvettiä te täällä niin. Niin. Just sen näkyy, että niin. Suomalaiset tulee, että anteeksi, me ollaan vähän olemassa täällä. Kaveri lähti. Kaveri itselin jälkeen. Niin, kaverin puolesta tultiin vähän kyselleen, kun ei se itse kerennyt. Niin, just näin. No, mutta se oli kyllä hauska sellainen yhteensattuma. Silloin niin oikeastaan niin ei, oltiin vähän niin kuin, no joo, ok, ja katsottiin se prosessi. Sitten ajattelin tuonne bambulattiaan, että sitten sä olit, että joo, sitten mä sanoin, että pystyykö sitä niin öljyymään? Ja sit ne oli heti kyllä sanoa, että ei pysty, että ei bambu onnistu. Ja no se vähän oli, että okei, että ei mitään, ne näytti sitten ne teknologiaa, että niillä on tämmöinen LED-teknologia siinä, että tuo kuivuu nopeasti tuo öljy. Joo. Että ei tarvitse enää niinku kuivatella niinku viikkoja eikä tarvi mitään UV-kovetteisia. Että tämän, niinku, ne on niinku maailman ensimmäinen vieläkin, joka tätä tekee, siis LED-kovetteisiä öljyjä. Okay. Eli ne tarvii, siis ei me ihan, että mennään nyt vaan, sinäkin voit lähteä tekemään, että se tarvii siihen vähän kaikenlaista osaamista. Että siinä se on, mutta siinä sitten oikeastaan vaihdeltiin käyntikorttia sun muuta ja se jäi niinku muhimaan se koko ajan se ajatus, että eikö se nyt tosiaan onnistua miten kaikkea. No ja me lähdettiin sitten, siinä meni puoli vuotta reipas ja otin uudestaan yhteyttä tähän suomalaiseen kaveriin ja sanoin, että ei mitään, että se on vielä niinku hengissä ja tekee vielä sitä hommaa, että ottaako te nyt kiinni. Mä ajattelin, että no ei, pitänyt kokeilla eka nämä hommat tietysti, että miten tuon öljyn kaalta toimiiko se ja saatiin loistavat tulokset, ne lähti kokeilemaan. Joo. Että homma toimii ja sitten meni nyt sitten tähän päivään, se meni, siis mähän kävin sitten tuolla Hollannissa monta kertaa, veljen Villen kanssa käytiin siellä
ihmettelemässä tutustustehtaisiin, jotka tekee sitä jo. Ja nähtiin niitä malleja, mä ajattelin, että ei jukolauta, tää on nyt niin kuin Amerikkaa tyyli. Nyt niin kuin on meininki ja menoa tässä hommassa, että eihän tämmöistä ole täällä Suomessa. Niin kuin, että okei, bambu on hyvä tuote, totta kai siinä mitään, mutta mitä nämä muut kaikki on, niin kuin tammilankut, jumalattoman leveitä ja niin kuin, ihan niin kuin aitoa ja semmoista laivan kansityylistä lankkua ja äijät siellä väsää tyyliin. Mä oikein, no, isältä pojalle on opittu taidot ja öljyt on semmoisia, on se osaaminen, kun on niin kuin synnytty sinne tammiparkettien keskelle tyyliin. Niitä kun ei Keski-Euroopassa oikein tunne edes, kun en tiedä, kun sanoo tällä kör, niin kuin, että lakkaa, niin että ei mikä se on, että... Ei ne tiedä siellä, ei ne tunne semmosia. Ei ne käytä. Ne niinku ihmetteli sitäkin, että miksi te niinku haluatte niinku periaatteessa niinku, no, pilata lattian lakalla, niin, että kun siellä on öljy. Että se niinku oli sitten semmoinen. Niinku. Totta kai niinku lakka on hyvä, joo, totta kai siinä on niinku hyvätkin puolet, ne, että niinku, tämmönen, niinku, jos vettä tulee näin, niin voihan se totta kai paremmin. No bambu on nyt ihan oma tarinaansa, koska se nyt ei ole taas puuta. Mutta unohdetaan se nyt tässä vaiheessa, niin, mutta se just niin kuin, nyt mennään sen tammilattioihin, niin, kuin, niin siinä, ja minkä näköisiin on öljyttyinä, niin se on niin kuin se, mitä sitten tämä Lapua Floors nyt sitten alkaa tekemään, että me ollaan nyt ensimmäisiä justiin näitä ensimmäisiä mallistoja saatu tehtyä. Meillähän on nyt siis linjastot ja kaikki nyt Lapualla. Että meillä on niin kuin täys tehdas toiminta siellä niin, ja siinä nyt on niin kuin pikkuhiljaa, kun kerätään niin kuin, ja laitetaan hommaa eteenpäin ja rokit soimaan tyyli. Mun on pakko tässä kohtaa kysyä, että Hollantiin nähden, niin me suomalaiset ollaan pikkusen lähempänä noita Moskovan markkinoita muun muassa. Kyllä. Houkutteleeko? No kyllä, ja sinne ollaan jo menossa. No, totta kai, siis olipas tyhmä kysymys taas jälleen kerran. On, että siis meiltä on kysytty jo Hollannista, että haluatteko te lähteä sinne, että he niin kuin 100% tuki tulee sieltä, että he tulee tukea meitä siinä prosessissa, koska Hollanti on liian kaukana Venäjää. Juuri näin. Että te olette lähempänä, että heiltä me ollaan niin kuin siis saatu täys tuki tähän prosessiin. Sieltä on niin kuin, me saadaan ihan mitä vaan, lankkua, osaaminen, nämä kaikki, nehän on kouluttanut meidät, ne oli Lapualla nyt itse niin kuin tehtaanomistajat ja kaikki niin kuin, että ammattilaiset on ollut ja näyttänyt, miten tämä tehdään. Meillä on samanlaiset nyt vehkeet kuin heillä, ja he tekee vain 200 konttia vuodessa markkinoille, että pikkasen kaverit siellä niin kuin purskuttaa tammea eteenpäin. Ja totta kai niin kun tässä nyt vahvasti kuuluu semmoinen, he näkee teidät tämmöisenä hyvänä yhteistyökumppanina totta kai, mutta sitten taas tätä kautta myös niin se vaikutus niin kun markkinoille olisi niin kun kasvava totta kai, eli siis he pääsee isommalle alueelle sitten vaikuttamaankin, ja totta kai niin kuin se 200 konttia tällä hetkellä vuodessa, niin onko se 5 vuoden päästä sitten 2000 konttia vuodessa? No niin. Kuka tietää, voi olla ehkä pikkusen liikaa kaukaa haettu, mutta siis näin mä niin kuin haistelen tämän tilanteen heti, että eihän mikään tehdas tollain lähde tavallaan aikaa ja vaivaa siihen sijoittamaan, jollei he oikeasti ole sitoutumassa sitten siihen touhuun, niin kuin voimakkaasti teidän kanssa. Aplodit annan tässä kohtaa ihan täysin, että olette pojat oikealle nakkikioskille kaverit vieneet, että tässä kohtaa, että suosittelen uudelleen käyttämistä samaa paikkaa. On, ja se justi, että vielä ei ole niin kuin suomalaiset edes nähneet, niin kuin vieläkin sen sanon, että minkälaista lankkulattiaa on Euroopassa. Joo. Ja se, mitä me tullaan tekemään, niin se on niin kuin sen näköistä jo, että se on saanut jo nyt, kun mä muutamille arkkitehdeille lähettänyt, ja ne on sanonut, että tää nyt on semmoinen tuote, että tää seuraava projekti on Lapua Floors. Okay. Se on ollut heti niin kuin se vastaanotto, että se öljy ja kaikki, niin kuin se pitää nähdä ja kokea, se on se. Ja päästään tekemään ja tuo osaaminen sieltä, niin se on ihan huikealla tasolla heidän. Ja sitten tämä, kun Suomen markkinat, jos ajatellaan nyt vielä tammi niin kuin lattioiden parissa ja kova vaha öljytyistä nyt puhutaan, se on se meidän, niin kuin mitä me tehdään. Niin Suomessa ei ole tällä hetkellä niin kuin oikeastaan kuin yksi iso yritys, ja sitten tullaan me, että siinä se on. Niin, tai siis täällä on...
vuoden päästä on yksi iso yritys, eli me, ja sitten se on se toinen. Niin, joka nime en nyt mainittu, jokainen voi katsoa. Ja sitten vielä me tullaan siihen, että... Mä vähän hämmästyin tuosta nöyryydestä tuossa kohtaa nyt, koska sitä muuten ei ole tässä kuulunut ollenkaan, niin nyt oli vähän sellaista, mitäs toi nyt tarkoittaa hetkinen? Toi viitti vielä lähteä kehuun ihan hiljaa. Meillä on kahvi vielä jäljellä, katsotaan kuinka päästään niin myöhemmän vaiheeseen sitten, kuinka kehuun. No joo, mutta anyway, niin. Se on se, ja sitten kun mennään katsomaan niin kuin tähän niin kuin hollantilaisetkin, nyt on tietysti ollaan niiden kanssa käyty läpi tätä, mitä Suomen markkinoilla on, niin tämä hinta, se on yksi. Niin kuin, nehän meinas pyörtyy, kun ne näki meidän hinnat, siis tämän Suomen markkinoille öljyvahatuis, että mitä niin kuin, aivan poskettomia. Että sekin on niin kuin se yksi, millä me tullaan. Perustuuko se hinta nyt niin kuin täällä vallitsevissa tuotteissa siihen, että kun sitä käyttöä ja tarvetta ei... Ja halukkuutta ei ole ollut, niin sehän sen hinnan on kiskonut sitten ylös, eikö? No, se on se yksi. Ja sitten se, että niin kuin nyt puhutaan sitten niin kuin massiivista myös tammi niin kuin lankuista, ei mitään viilutettua, vaan ihan niin, kunnon. Niin. 20 milliä laitetaan niin kuin oikeasti niin kuin tamme, ei mitään, että joku vaneria pistetään 6 milliä ja sanotaan, että tämä on niin kuin nyt se lankku. Joo. Ja sitten pidetään siitä niin kuin yli 100 neliö. Joo, että sitten niin on se, missä nyt me tullaan siihen niin kuin iskemään, että jokaisella suomalaisella niin kuin keskivertotuloisellakin on niin kuin, sanotaanko, mahdollisuus saada tämmöinen mahtava tammi niin kuin lankkulattiakin kotiin. Joo. Se on niin kuin se myös se, mikä tuo meidän niin kuin ajatus siinä on. Ja nyt se on mahdollista. Niin, eikä varmasti ole kylmä tammikuun pakkasillakaan nimimerkki. Ei. Meillä on laminaatti edelleen. mä vihaan sitä ihan oikeasti. Kyllä siis, se on kyllä semmoinen keksintö, että kuka keksi laittaa muovia betonin päälle suurin piirtein. Ihan oikeasti, se ei mennyt kyllä nyt oikein. Ja mä hölmän menin siihen haksahtamaan, kun kämppä ostettiin, että no kyllähän tää nyt ihan hyvä on, mutta oi helvetti, ei se kyllä. Joo, ei kyllä ne ole, mutta tämä on nyt se sitten, mitä tullaan tekemään, ja vastaanotto on ollut jo hyvä, ja meitä on jo niinku tullut justiin, niinku ottanut jo yhteyttä eräs iso ketjukin, joka haluaisi meiltä niinku oman malliston, ja siitä on nyt neuvottelut jo alkaneet. No niin. Sekin on, että tullaanko sitten kuinka isosti tuolta, niin se voi tulla aika nopeastikin aika isosti sieltä. No, mitä mä edelleenkin tätä nöyryyttä tässä kuuntelen, niin mä en kyllä mitään muuta odotakaan enää, että mä oon vähän pettynyt, jos se Vaasan Sanomissa tai missä liian ole etusivun juttuja jo pikkuhiljaa rupeaa näistä olemaan, koska kyllä niin kuin tavallaan niin kuin nyt mitä kuuntelee tätä tarinaa teiltäkin, niin tästä selkeästi niin kuin mun mielestä kajastaa se, että ensinnäkin usko siihen tekemiseen, mikä on tietenkin kaiken lähtökohta, että tulee niitä miinoja, puhuit tuossa äsken, että heitettiin susille suurin piirtein. Mutta toisaalta tässä itsesi heitit sinne kyllä, jos ollaan tarkkoja, mutta siinä on mun mielestä ollut osittain myös hyvä puoli se, että kun ei tiedä, ei osaa pelätä. Ja, niin. Ja silloin tavallaan menee rohkeana tilanteisiin, josta sitten saattaa turpaan tulla, mutta hei, seuraavalle kierrokselle se ei tule samaan kohtaan ainakaan enää turpaa. Että jos tulee, niin tulee sitten toiseen kohtaan. Ja tämähän on hienoa, koska niin kuin tuommoinen periksi antamattomuus ja nyt rupeaa pikkuhiljaa niin kun hommat lähtee vauhtiin ja näin. Ja se on ollut sinällänsä pitkä tie, että se on vaatinut sen uskon ja tekemisen siihen hommaan. Ja kuulostaa menestystarinalta ihan oikeasti. Ja tämä on hieno homma mun mielestä, että te olette noinkin ennakkoluulottomasti lähteneet niin kun tuommoisiin tuotteisiin, mitkä ei sit niin kun Suomen markkinoilla ole ollut kuitenkaan tiedossakaan. Niin, kyllä, että se on. Ja sanotaanko vielä näin, että niinku, tämä ei ole kovin mediaseksikästä tämä tuote niinku sinänsä, mitä kaikki tänä päivänä muuten on niinku sillä tavalla, että ei tähän ole varmaan niinku hirveästi tunkuakaan tulossa. Tämä kuitenkin vaatii vähän niinku semmoista, mitä mä nyt sanoisin, että okei, totta kai vaatii nyt kaikki muukin yrittäjyys ja sun muu, mutta tämä nyt vielä vaatii vähän semmoista kuitenkin, että puhutaan lattia rakennuspuolen jutuista ja tommosista, niin
ei se nyt ihan joka poika viitti mun mielestä niin kuin lähteä. Kyllä se niin kuin helpompi myydä jotain IT-palveluita tai jotain muuta. Että. Niin, sillä tavalla. Miten onko tämmöisiin sisäilma-asioihin, niin onko näillä lattioilla sitten niihin merkittävä merkitys? Niin kuin mä sanon, mä en oikeasti tiedä näistä jutuista yhtään mitään, niin mä esitän ehkä tyhmiä kysymyksiä, mutta olkoon niin, ei se mua häiritse yhtään. Niin onko tämmöisiin sisäilma-asioihin, hengittääkö toi bambu paremmin, hengittääkö tämmöinen lankkulattia paremmin, vaihtuuko ilma paremmin, mikä onko tämmöisestä asiasta niin kuin kokemuksia tai tietoa kuinka? No siis nuo niitä, niin kuin mulle hyvin kaveri silloin sanoi, kun tätä kysyttiin jatkuvasti, että hengittääkö bambu, niin sanoi mulle vaan, että sun lattialla ei ole kiduksia. Ja seuraava kysymys. Se oli niin kuin näin, että, niin, se on näin, että jos me laitetaan muovipussiin talo, niin sama se nuo enää, mitä siellä hengittää. Sama se on väliä, olkoon siellä se laminaatti siinä vaiheessa. Se on hyvä kysymys, tosi vaikea sanoa. Et en mä tiedä, mä oon itse astmaatikko ja vaikka koirat ja kaikki nyt täällä on, niin kuitenkin on pystynyt elämään, että ei me olla ainakaan kuoltu vielä, että on hengittänyt. Vielä henki pihisee. No, ainakin vielä todistettavasti, joo. Niin, toistaiseksi. Taikka perhana hieno nauhoitus on käynyt, se sitten toinen vaihtoehto, mutta joo, ehkäpä se näin. Okei, mennään vähän eteenpäin. Meillä on Ville ollut nyt vähän tässä niin kuin sivussa. Ja nostetaan nyt Ville tähän etulinjaan sitten ja puhutaan superraksasta. Suomessa on totuttu käymään muutamassa eri raksaliikkeessä ja nyt on sitten superraksa tullut ja Superville sieltä vetänyt viitan päällensä ja lähtee ravistelemaan nyt tätä kenttää sitten. Ja mitä tuossa linkkarissa luin, niin kilpailijatkin ovat jo siitä hieman varpaisillaan näin nätisti sanottuna olleet, että on ihan paikan päällä käyty kattelemassa oikein. Ja olin vallan hämmentynyt, että eihän näin nyt voi tapahtua. Mutta raksa, siis liike, rakennustarvikeliike. Te lähditte kaataan koljattia, sanoisin näin. No me hypättiin heti niin kuin isompaan sarjaan, että me tai sanotaanko näitä syvempää päätyy. Niin. Osasitteko te muuten uida ennen sitä vai mentiinkö ihan kylmiltä vaan? Kyllä me lähdettiin aika kylmiltään niin kuin ison päähän hyppäämään, että ei tässä ole kyllä paljon ehditty niin kuin sinänsä opetella uimaan kyllä, että nyt kyllä osataan jo. Ja lahjattomat treenaa, näinhän se on, että mennään suoraan asiaan. No, näinhän se on. Minkälainen sulla on vastaanotto ollut nyt sitten tämmöisen liikeidean kanssa? Ja niin kuin sanottu, te olette nyt niin kuin konseptiakin niin kuin kehittänyt uudelleen tavallaan siitä, mihinkä me ollaan muut totuttu ja näin. Niin. Mitä tämä teidän kuvio tuo nyt sitten semmoista alalle, mitä kenties nämä jätit ei enää pysty tekemään tai halua tehdä tai eivät ole tajunneet tehdä? No joo, se oikeastaan superraksa konseptina sinänsä, niin kuin, että mehän ollaan niin kuin, tavallaan no joo, rautakauppa, ehkä erikoisliike sinänsä niin kuin lattia ja maaleihin. Joo. Maaleihin niin kuin sillä tavalla, että meillä kaikki muut on paitsi niin kuin rakennuspuutavara. Joo. Sinänsä, että kaikki muut sinänsä löytyy, että niin, että se on se, niin kuin se konseptin idea. Tietysti tuossa kun matkan varrella ollaan noita lattioita tai bambusta lähettiin ja on tullut kaikenlaista kaiffaria vastaan ja sitten vaan yhdelle kaverille sanoin tuossa, että miltä, tai kun tuossa Broidin kanssa juteltiin, että onko mikään niin kuin tämmöinen joku raksahomma, että kun me tuossa kuunneltiin myöskin näitä, jotka rakentaa ja rakennuttajat ja tämmöistä on niin helkati hankala mennä aina noihin rautakauppoihin. Okei. Että asentajat siellä viettää 3 tuntia aamusta niin kuin juoden kahvia puhumalla paskaa, että niin, että nyt pitäisi niin päästä. Ja sitten se, että ne on kasvanut niin isoksi, eli periaatteessa se, että ei sillä saa niin kuin palvelua. Joo. Ja sitä kautta niin kuin ruvettiin sitten funtsaan, että no mitenkä niin kuin tämmöisen pystyy niin kuin handlaamaan niin kuin tässä raksapuolella, että pystytäänkö me tarjoamaan jonkunnäköinen palvelu siihen, että se on niin kuin in and out meiningillä, vähän niin kuin ehkä tämmöisenä
drive-in-tyyppisenä ratkaisuna, jos lähtisi niin kuin ajattelemaan. Joo. Eli tuotteet on siinä helposti saatavilla, pakettiauto sisään, meitsi nostaa kamakyytiin ja goodbye. Aivan. Ja sillä tavalla. Et se on niinku ehkä se konseptin niinku semmoinen lähtökohta. Joo, eli teillä ei kahvia juoda niin, siellä, niin. Automaattiakaan ei ole. No ja totta jos kai on niin kahvin kylmää kiviä kaiken lisäksi kaikkea. Ei täällä nyt kahvia tultu juomaan. Meillähän on aina semmoinen, kun meillähän on tämmöinen oma kuin bambumiehen bisse, niin mehän on aina niin kuin sitten. No niinpä tietenkin. Tämä ei voi ihan kaikille etteriin vissiin niinpä mennä. Niinpä tietenkin. Mutta meillä on semmoinen bambumiehen bisse, niin me sitten aina ei myydä, voidaan antaa tämmöisenä. Niin. No, niin, niin. En tiedä, voiko tämä etteri mennä, mutta menkö? No nyt se meni. Tuskin. Nyt se meni. Että, niin. No, kyllä sen sitten perästä kuulee, mutta niin kuin sanotaan, että eihän sitä huonoa julkisuutta ole olemassakaan. Että, niin, tämähän on ihan hyvä homma. No, mutta Ja Superraksa, sinänsä se nimi, niin me tuossa Broinin kanssa silloin mietittiin yksi perjantai-ilta, ja että mitä Raksa, tämä nyt on kärjistettynä asia, että mitä Raksa jätkä yleensä tekee perjantaina? No, se nyt on vähän kärjistettynä, että ne hakee sen viinapullon. Näin, se on kärjistettynä. No joo, joo, nyt ei, kukaan ei loukkaannut tuosta nyt sitten, niin, koska se nyt on oikeasti, niin. se nyt on todellakin kärjistämistä ja näin, mutta, mutta okei, päästään nyt tästä niinku asiaan, niin jatka vaan. Kyllä. Eli Superraksa ja siinä niin kuin se, että mitä tekee raksaäijä perjantaina, tai raksanainen, otetaan näin, ja sitten niin, no se hakee sen viinapullon. No okei, mistä saa edullisesti ensinnäkin viinaa? No Virosta. Mitä Virossa on tämmöinen yksi liike, minkä nimi on tämmöinen kuin Superalko? Niin, ja siitä lähti niin kuin idea, no perkele, me pannaan Superraksa sitten. Niin, ja otetaan siihen niin kuin se ajatus, että meillä on edulliset tuotteet, hyvät tuotteet, laadukkaat tuotteet, nopea, hyvä palvelu ja asiakaspalvelu. Okay. Niin. Hieman oli tuossa, sanotaan, että tuossa kun rupesit yhtäläisyyttä hakemaan, niin jäin jännittyneenä odottamaan, että mihinkä tämä mahtaa mennä, mutta kyllähän se yhtäläisyys sieltä lopun viimeksi löytyi. Niin. Okei. Okay. Että semmoisena niin kuin. Teidän liike tällä hetkellä, siis teillä on yksikö kappale, kun niitä nyt sitten on vai enemmän? Yksi kappale, joo, tällä hetkellä on Jyväskylässä. Jyväskylästä on, löytyy sitten, okei. Okay. Kyllä. Ja sulla oot tullut kans niin kuin, sanotaan, että julkisuuteen, oot tehnyt vähän videoitakin siinä ja markkinoinut toimintaa ja näin, ja mä oon sillain niin kuin positiivisesti tästä sillain yllättynyt, koska ja innoissani, että on hienoa niin kuin tämän päivän liiketoiminnasta yleisesti ottaa niin kuin alalla kuin alalla, mutta erityisesti niin kuin teidänkin alalla, että rupeaa olemaan vaihtoehtoja, että se ei enää tarkoita sitä, että isot vaan kertoo, että tämä maksaa tämän verran ja sillä selvä. Eli tavallaan, että pystyy niin kuin vertailemaan ja katsomaan, että no mistä löytyisi kenties nyt niitä hyviä ratkaisuja. Ja nythän täytyy muistaa, että se hintahan ei ole se kaiken A ja O, vaan nimenomaan sanoit itsekin tuossa, että se palvelu. Mä itse olen sitä mieltä, että mä olen valmis maksamaan enemmän, jos mä saan semmoisen palvelun, että mun ongelmat on ratkaistu, mun kanssa on niitä asioita mietitty niin kuin oikeasti niin kuin henkilökohtaisella tasolla, eikä vaan niin kuin sillä, että sä oot nyt vaan yksi asiakas ja sillä siellä. Ja tavallaan niin kuin viety vähän niin kuin jopa kädestä pitäen sitä tilannetta eteenpäin. Että hei, no jos sä teet nyt teidän kaakeliremonttia, niin sit sulle tulee tällainen työvaihe siinä eteen ja näin. Eli tavallaan tämähän on niin kuin semmoinen, mun mielestä semmoinen äärimmäisen tärkeä huomioida nyt niin kuin rakennustarvikekialalla, että se palvelu täytyy olla huippuluokkaa, että se asiakkuus sitten palaa, koska jengi vaatii paljon enemmän nykypäivänä nimenomaan tuolta palvelupuolelta. Niinhän se on, ja justin kuunnelleena, jotka käyvät isoissa firmoissa niin sanotusti, niin se asiakaspalvelu tavallaan siinä, että okei, kaikki kunnia niille, jotka siellä on töissä ja tekee sitä duunia, se on kova duuni, niin kuin palveluhomma, asiakaspalvelu yleensä. Mutta se, että kun tuoterepertuaarisuppe oli niin isoja jo niilläkin,
että ei pakosti niin enää pystytä oikein niin palvelemaan sitä asiakasta sillä tavalla. No meillä on tässä nämä tuotteet ja tässä on nämä tuotteet ja tuolla on nuo tuotteet. Mm-hmm. Ja mä oikeastaan näistäkään tiedä ja näistä, että, niin, että tämmöistä niin on kantautunut. Kantautunut niin, nyt täytyisi Jaskalta kysyä, mutta Jaska on kesälomalla. Kärjistäen jälleen kerran ei siinä mitään, mutta tämähän on niin semmoinen probleema, että juuri niin kuin sanoit, että kun ne rupeaa olemaan niin valtavia ne talot jo, niin eihän se oletuskaan voi olla niin edes asiakkaan kannalta, että no tämä tietää kaikki nippelitiedot näistä tuotteista ja sillä selvä ja mun ei tarvitse niin kuin mitään. Mutta tavallaan niin kuin se, että miten se asia handlataan silloin, kun se myyjä taikka millä nimellä se nyt sitten menisikään siellä kaupassa, niin miten hän handlaa sen tilanteen siinä vaiheessa, kun hän ei tiedäkään. Miten hän et sylkeekö hän sen asiakkaan vain eteenpäin ja toivoo, että se menee eteenpäin, vai ottaako hän sitten niin kuin kopin, että okei, mä en nyt tätä tiedä, no Jaska sen tietää, saaks mä sun puhelinnumeron, mä selvitän tätä Jaskalta ja palaan sulle asiaan. Ei se ollut tämän monimutkaisempi juttu. Ja mulle itselleni tulee paljon parempi fiilis siinä vaiheessa, kun mä koen, että mun asiaani ja sitä ongelmaa, minkä takia mä olen mennyt sinne kaupoille yleensäkään, on ruvettu käsittelemään ja otetaan se niin kuin vakavissa, olkoon se vaikka jo 20€ ostos tai muuta vastaavaa. Aivan. Ja tätä mä niin kuin peräänkuulutan niin rakennustarvikepuolella kuin monella muullakin alalla, että tätä niin kuin ihmiset tarvii nykypäivänä. Ei ne tarvii sitä halvempaa hintaa välttämättä, vaan ne tarvii sen palvelun ja sen osaamisen siinä vaiheessa, jos ei se tieto löydykään heti siltä myyjältä sitten sieltä pääkopasta. Koska jokainenkin aloittaa esimerkiksi jossain vaiheessa. Ei silloin voikaan kaikkia tietää. Se on ihan selvä homma. Mutta olet ihan asian ytimessä. Niin, asenne ratkaisee kuitenkin siinä vaiheessa paljon. Ja sehän on kyse vaan siitä, että kuinka hommia johdetaan ja viedään eteenpäin. Ja ainakaan teillä ei tunnu sitä nöyryydestä olevan ongelmaa, nöyrä kuitenkin pitää olla, niin, ettei se mutta ei nöyristele kuitenkaan, mutta nöyränä pitää juuri olla. Juuri näin. Ainakin, asiakas on aina oikeassa, se ainakin, pitää aina muistaa. Ainakin tämän keskustelun aikana tässä. No niin, itse. Eipä nyt taas käydä herneitä näistä. Hyvä. Hei, teille on kahvihuonekonsepti ja ohjelmat varmasti jo tuttuja. Tämä on nyt 12 jakso, mitä tässä tehdään. Ja meillä on ollut tapana täällä esittää sitten tämmöinen viestikapulakysymys. Hommahan menee niin, että edeltävästä jaksosta sitten vieras lähettää aina seuraavaan jaksoon kysymyksen. Nyt täytyy kysyä, että teitä on nyt ensimmäisen kerran kahvihuoneen historiasta, teitä on niin kuin kaksi ihmistä samaan aikaan lauteilla. Oletteko te miettinyt, kumpi tähän kysymykseen vastaa vai haluatteko vastata kumpikin? No annetaan tuon bambu mies. Okei, selvä. Oli meillä pari semmoista aika nöyrää vastausta, mutta ei kerrota niitä. Eipä mennä vielä niihin vastauksiin. Annetaan Tea Latvalan esittää kysymys. Ja kuunnellaan tähän väliin tosiaan Tean kysymys ja sen jälkeen JP pääsee vastaamaan. Ole hyvä, Tea. Miten pidät liekkiä yllä parisuhteessa, jos sellaisessa olet? Jaha, semmoinen kysymys sitten tulla tuksa. No, anna mennä nyt bambumiesissä. Nyt ei kannata tukka liikasta päähän kotona. Nythän on äärimmäisen mielenkiintoinen tilanne, koska te kummatkin toimitte niin sanotusti puualalla. Kyllä. Tai pitäisi sanoa, että teitte bambusta päähän. No tuo kyllä sen verran, no ei siinä mitään, kumpikin on ura ihmisiä täällä, että siinä mielessä on hyvä, että ei ole toinen niin kuin vaan odottele himassa. Se niin kuin menee näin, mutta tuo on kyllä niin vaikea kysymys. Nyt olisi parempi keksiä hyvä vastaus, koska mä luulen, että rouvakin siellä kuuntelee tämän jossain vaiheessa ihan mielenkiinnolla odottaa. Niin, kyllä se näin on, että eiköhän se niin kuin tämmöisellä kotitöillä ja hyvällä ruualla. No se on ihan hyvä lähtökohta ja Netflixin päälle, niin siinähän se on sitten. Ja sitten yrittää pitää niin
Niin, ja yrittää sen niin kuin kännykän laittaa sinne sivuun edes vähäksi aikaa, ettei koko ajan tarvitse olla somessa, että ehkä se on sitä ylläpitoa sitten. Siinä itse asiassa varmasti kaikilla meillä nykypäivän ihmisillä on jonkin verran opeteltavaa, että olisi hyvä välillä ottaa sitä happea siitä sosiaalisesta mediasta ja sähköposteista ja näin, mutta kukin tekee sen tavallaansa, toiset onnistuu siinä paremmin kuin toiset. Itse olen täysin epäonnistunut siinä puolella ja sen takia meillä ei kotona puhutakaan enää ollenkaan. Okei. WhatsAppilla vaan viestitellään toisille. Ja taas jälleen kerran kärjistelyä. Ihan hyvin. Jees. Tämä meni tämmöiseksi niinku. Joo, seuraavaksi mennään ihmissuhdeasioihin. Käydään sekin läpi. Kerro Teemu, mikä sua vaivaa. Kiristääkö vanne päätäsi? Haluatko olla kukkokauppias? Nämä kysymykset on joskus vastailtu. Näin niihin on joskus käyty. 40 vuotta sitten aikaisemmin. Okei, no niin, me saatiin siinä aika hyvä vastaus, IP, ja nyt olisi sitten teidän vuoro. Nyt teidän kysymys sitten lähtee eteenpäin, ja meidän seuraava vieras saa siihen sitten vastata. Jälleen kerran, onko teillä joku yhteinen kysymys vai esittääkö jompikumpi? No mä annan taas tolle Bambumies. Tämän firman niin kuin isä ja äiti ja pyhä uskonto ja kaikki, niin okay. Kyllä me sitä pohdittiin yhdessä ja päädyttiin tommoseen. No niin, selvä, antaa ihmeen. Ole hyvä Jukka, kerro meille, mikä on sun viestikapula kysymys meidän seuraavalle vieraalle. Joo, eli semmoinen, että mitä kadut eniten? Siinäpä se on. Yritystoiminnassa. Mutta tämähän onkin, se saa valita nyt. Joo. Mä tuun sen verran sanomaan tässä kohtaa, että mä tulen sen katkaisemaan nimenomaan tuohon, mitä kadut eniten. Me ei mennä pitemmälle, koska tämä on aivan sama kuin Janne Lausvaaran lähettämä kysymys, muistaakseni oli sellainen, että se antoi hyvin laajan tavallaan niin kuin alan siinä sitten, että mitenkä tuohon vastataan. Ja Janne kysyi silloin muistaakseni, että miten palaudut parhaiten, vai kuinka se nyt menikään, en tähän kohtaan muista, mutta joka tapauksessa niin annetaan sen tuolla ei olla, koska se on ihan mielenkiintoista kuulla, kuinka ihmiset kuulee sen kysymyksen. Se on yksi osa tätä koko hommaa. Sanotaan sillä lailla, että Tean kohdalla mä kyllä odotin hieman provosoivaa kysymystä ja kyllä se sieltä tulikin, mutta olihan se vähän pehmennetty kyllä sitten. Tätä olisi se voinut olla paljon hurjempikin. Terveisiä vaan Tealle sinne Rovaniemelle. Mutta hyvä. Me ruvetaan pikkuhiljaa tässä lopettelemaan. Oikein paljon kiitoksia, hyvät herrat, että pääsitte kertoilemaan, missä rakennustarvikekaupankäynti tällä hetkellä menee. Riittääkö Ähtärissä syötävää, kun bambuja tuodaan maahan ja teidänkin ylijäämävarastolta sitten varmaan lähtee sinne loput sitten hyvään hintaan luonnollisesti. Tämä on huikea kuulla, koska niin kun mielenkiinnolla jään seuraamaan vähän sivusta, että mitenkä Lapua Floors ja Nordic Bamboo ja Superraksa siinä sitten eteenpäin pääsevät. Ja kun mä nyt tähän on, taikka teihin on tässä nyt kerennyt tässä tutustumaan, niin en epäile yhtään, etteikö menisi niin sanotusti ryminällä eteenpäin. Eli odottelemme seuraavia liikkeitä Raksapuolelle. Kohta kannattaa Suomi olla valmiina, kohta tulee niin, pari kuukautta. Just näin. Pari kuukautta. Aha, no niin, tämä oli. Niin. Siihen mun piti muuten, mulla oli yksi vielä sanoa tuolla, kun mun piti sanoa, kun sä heitit siihen jotain, että otsikoita johonkin lehtiin, niin meillä olisi muutama mehevä, mutta jätetään nyt vielä sitten. Ei kun kerro nyt, koska kahvihuone haluaa olla ensimmäisenä näistä asioista kertomassa. Me voidaan, no silloin, me, kun su- no, me voidaan järjestää kyllä jonkinnäköinen tiedotustilaisuus ihan vallan mainiosti. Ei mikään ongelma. Anna tulla. Et uskalla. Et muuten uskalla. Superraksa avautui 21.5. Ja se oli toinen päivä. Mä olin siinä ulkona vähän siinä ja firman siinä pihalla ja sitten tuli auto pihaan ja mä katsoin, että tulee joku asiakas ja morjestin sitä niin kuin pitää morjestaa ja sillä lailla, ja voinko auttaa, ja se paineli suoraan firmaan sisään ja
Ja tota, sitten se, mä sanoin, että no olipas jännä juttu, että mikäs tämä oli, kun ei se puhunut mitään. Ja meni sisään suoraan firmaan, otti kännykän esiin ja rupesi kuvaamaan siellä. Ja mä sitten hetken päästä menin sinne ja mä ajattelin, että no, onpa nyt jännä juttu, niin kuin ajattelin mielessäni. Ja sitten kysyin, niin kuin, että tuliko niin kuin hyviä kuvia, että haluatko viedä vaimolle jotain niin kuin näyttää, että näitä tuotteita löytyy tai jotain. Kaveri sitten tokasi mulle se, että kuule, mä en mitään kuvaa täällä. Mä, no onpas tää jännä juttu, että mikä tää story niin oikein oli. Mä sitten tota, että no joo, et ei, kun mä ajattelin vaan, kun sulla on toi kamera siinä, kun sä olit. Kuule, mä en mitään kuvaa täällä. Mä sanoin, okei. Mä no voin kysyä, kun mä auttaa sun jotenkin, että kuule, sun ei tarvi auttaa mitään. Mä ajattelin, no joo, no nyt on niin kuin mielessä, että no nyt on. Nyt on jännä tapaus. Mitä tässä niin oikein tulevan pitää? Ja sitten se yhtäkkiä kysyi minulta, että kuka mä oon? Mä sanoin, että mä oon Superville, että mä oon omistaja. Joo. Sitten se lähti ulko-ovelle ja huusi ulko-ovelle, että sun kannattaa olla varuillaan. Ja juoksi autoja ja lähti karkuun. Mafia-meininki. Niin mä ajattelin, että no nyt ollaan asian ytimessä niin kuin suomalaisessa yrittäjyydessä. Ja siinä, että tuli pikkuinen superraksa, joka tuli vähän riehumaan niin tota, niin kuin maalibisnekseen ja kaikkeen muuhunkin bisnekseen, niin nyt ollaan, niin kuin, nyt ollaan tehty jotain oikein. Ja sehän antoi meille vaan niin kuin lisää näin niin kuin verta, tai sanotaanko lisää bensaa liekkeihin, vai miten se sanotaan, niin siihen, että superraksa tulee valtaamaan tässä Suomen markkina-aluetta. Niin. Jännityksellä jäämme odottamaan tämän tarinan seuraavaa osaa, kyllä, mikä on niinku seuraava tota noin. Ja niin, kyllä me tiedämme, kuka se on, mutta jätetäänkö se joo, nyt tässä jätetään nämä tämmöiset asiat pois tässä kohtaa, koska niinku tota, nämä voi olla parempi, että me ei jouduta Jyväskylän käräjäoikeuteen näistä vastaamaan sitten, niin ei me oteta tämmöisiä. Pidetään nämä ihan omassa arvossansa ja kukin tavallaan toisilla on vahvempi lääkitys kuin toisilla. Eihän siinä tässä niin kuin mistään muusta lopuvinneksi ole. Mutta tämmöisen juttu, kun tulee, niin tämä on niin kuin silloin tietää, että nyt ollaan ytimessä. Kyllä siis. Nyt ollaan ytimessä. Jonkun varpaille on hypätty ja lujaa. Juurikin näin. Eihän se niin kuin, mun mielestä, kun kilpailu on tervettä, niin ei siinä ole silloin niin kuin mitään vikaa, ja kilpailijat jopa keskenänsä voivat toisiansa auttaa, ja pitäisikin näin olla, ja pitää jopa niin kuin pystyä ohjaamaan, että jos ei sitä omasta hyllystä sitä tuotetta löydy, ja tietää, että kaverilta se löytyy, niin kumpikin pärjää silloin paljon pitemmälle, kun vähän jossain kohtaa pystyy luopumaan tavallaan sitä omastansa, että hei, että asiakas tyytyväisyyden ja palvelun nimissä, niin mulla kun ei tämmöistä ole, ootko kysynyt tuolta? Juurikin näin. Ja se juurikin ei oikeasti ole mikään myrkyllinen asia, mutta kun tämän maan alkuperäiskansa, eli mielensä pahoittajat, nyt vaan toimivat niin, että jumalaut, kun kaikki on niin kuin pielessä ja mitään ei saisi tehdä, niin tämähän se, niin kuin se meillä se probleema on, mutta ehkä tulevaisuuden sukupolvet tämänkin sitten korjaavat. No se on näin. Ollaan ainakin pistetty Broidin kanssa, niin kuin, sanotaanko itsemme likoon niin sanotusti, ihan koko ruumiin ja sielun voimissa someen ja niin joka paikkaa niin kuin yrittäjyyden hengessä. Hyvä, niin pitääkin. Ja kiitän teitä ihan oikeasti, että pääsitte kahvihuoneelle poikkeen. Tämä oli aivan loistava keskustelu. Oikein sellainen hyvällä hengellä mentiin eteenpäin ja tota, varaan itselleni oikeuden tulla poikkeamaan, kun joko Jyväskylän tai Lapuan suunnalla liikuskelen sitten jossain vaiheessa ja tota, etsin kyllä sen kahvikoneen sieltä ensimmäisenä sitten. Mutta tota, ja otan sitten valokuvan, niin kuin tämäkin herra varmasti oli tätä tekemässä. No joo, kyllä. Se siitä. Mutta ei mitään, hei pojat, tsemppii kesään, tsemppii tuleviin haasteisiin. Älyttömän hienoa, että pääsitte tulemaan mukaan. Mennään tästä eteenpäin lippukorkealla. Kiitos ja kuulemiin.